3, 2, 1, nyt! Alkeiskojen toiminnassa. Ääntä ainakin kuuluu. Oli ihanaa, että kaikki osallistuivat siihen omilla taidoillaan. Että se ei ollut niinku semmoinen, että joku olisi sillä ruvennut sooloilemaan, vaan se oli ihan koko ajan yhdessä. Sitten piti vielä ne naapuritkin huomata siinä, että se ei ollut pelkästään se meidän pöytä, vaan mitä noi tekee tuolla ja mitä nämä täällä. Mun mielestä erittäin hyvä harjoitus ja positiivinen kokemus. Ja tämmöinen meillä on ollut tätä fyysistä harjoittelua, niin nyt tämä niin tuo eri perspektiivin, että harjoitellaan sitä omaa korvien väliä ja sitä yhteistyötä tällä tavalla, että pidetään hauskaa. Mä uskon, että tästä ihmiset sai paljon. Minusta oli tosi kiva nähdä sitten tää lopulta tämä video, että miten hienosti se toimi ja sitten kaikki oli yhdessä ylpeitä, että vitsi me tehtiin tämä yhdessä, että tästä tuli näin upea suoritus. Ja tämä oli niinku se suuri ihme oli se, että melkein kaikilla oli vähän epätoivoista ilmeitä, että ei tämä voi onnistua tässä ajassa ja silti se toimii, se on aivan käsittämätöntä.